alue on höylätty. Dennis Endras, Saksan loistava maalivahti, menee häkkiin ja Jarkko Immonen Suomen aloittajana. 29-vuotias Kaasanin pelaaja, joka tässä ottelussa on jo yhden maalin tehnyt. Nyt tarvitaan Jarkko sitten onnistumisia. Erinomainen ratkaisu Latvia-ottelussa, suora veto silloin, mutta niin kuin sieltä studiosta jo todettiin, nyt on ihan toisen tason maalivahti maalilla, koska silloin oli Masalskis, nyt on Dennis Endras, sitten Jarkko Immonen. Tulee sieltä ja katsotaan mikä on Jarkon ratkaisu. Ratkaisu on se, että kiekko on Endrasin suojuksissa. Sinne se taitaa jäädä niin kuin jääkin. Sieltä yritti puikoista pistää Immonen sisään. Ja se oli ensimmäinen suomalaisyritys ja siitä miinus pöytäkirjaan. Ja muistetaan se, että ensin siis 3 vetäjää ja sitten se on kerrasta poikki. Kuin entisellä tytöllä sanon suoraan sen. Saksan aloittaja Patrik Reimer. Petri Vehanen häkissä. Katsotaan millä tavalla Vehanen tästä selviää. Reimer vetää komeasti yläkulmaan. Tulinen kuti. Komea ratkaisu Reimerilta. Saksalle 1-0. Ei mitään mahdollisuutta jättänyt Vehaselle, vaan katsokaa saksalaisen upea veto aivan sinne yläkulmaan. Pieni harhautusliike ja sitten räpyläkäden puolelle, kun Vehanen on polvillaan. Ja sitten on Mikko Koivu. Mikko onnistui Latviaa vastaan. Nyt tarvitaan ehdottomasti onnistumista, koska muuten menee vähän liian tiukaksi. Koivulla kova vauhti. Endras tulee myöskin maaliltaan vähän vastaan ja Koivu harhauttaa ja kiekko kimpoaa sinne maaliin. Endrasin mailakin siinä on vähän mukana, mutta onnea pitää olla mukana tässä pelissä. Nyt sitä oli mukana sen verran, että kiekko pomppaa sinne torjunnasta. Mikko tulee